Kun olin nuori, luulin elämän olevan helppoa. Isälläni oli rahaa. Siksi en huolehtinut. En opiskellut paljoa. En tehnyt töitä. Minulla oli kaikki, mitä halusin. Kun näin jotain kaunista, kysyin isältäni. Hän osti sen minulle. Ystäväni sanoivat, että minun pitäisi ajatella tulevaisuutta, mutta minä nauroin. Miksi tekisin töitä? Miksi murehtisin? Isälläni oli rahaa. Isän rahat riittivät minulle. Joka aamu nousin myöhään, söin pitkän aamiaisen sängyssä ja katsoin tuntikausia televisiota. Joskus lähdin ystävien kanssa ulos. Kävimme Helsingin parhaissa ravintoloissa, käytimme kalliita vaatteita ja ajoimme nopeita autoja. Elämä oli helppoa ja hauskaa. Luulin sen pysyvän aina samana. En miettinyt rahaa lainkaan. En koskaan ajatellut työtä. Kun halusin matkustaa, matkustin vain. Kun halusin uudet kengät, ostin ne heti. Kun halusin uuden puhelimen, sain parhaan. Isä maksoi kaiken puolestani. En miettinyt, kuinka kovaa hän teki töitä. En koskaan kysynyt hänen työstään. Nautin vain elämästäni ja elin hetkessä. En ajatellut huomista tai sitä, että tulevaisuuteen pitää varautua. Eräänä päivänä isä kutsui minut luokseen. Hän näytti vakavalta ja huomasin sen heti. Hän sanoi, että minun pitää istua. Poika, meidän täytyy puhua, hän sanoi. Hymyilin ja vastasin, kyllä isä. Mutta hänen ilmeensä ei muuttunut. Hän ei ollut iloinen, ei vitsaillut, ja se teki minut hermostuneeksi. En tiennyt miksi. Isä oli aina kiltti minulle, eikä melkein koskaan sanonut ei. Mutta sinä päivänä jokin oli toisin. Hän veti syvään henkeä ja katsoi suoraan silmiini. Et ole enää lapsi, hän sanoi vakavasti. Sinun täytyy ajatella tulevaisuuttasi. Nauroin ja vastasin, isä, minulla onhan kaikki tarvittava. Hän pudisti päätään. Ei, poikani. Sinulla on kaikki, koska minä teen kovaa työtä. Mutta elämä ei ole aina helppoa. Jonain päivänä kaikki voi muuttua. En ymmärtänyt häntä ja ajattelin hänen vain huolehtivan turhaan. Hymyilin ja sanoin, älä murehdi, isä, mikään ei muutu. Hän ei hymyillyt takaisin. Hän katsoi minua pitkään ja tunsin hänen oikeasti välittävän. Sitten hän sanoi, saamme nähdä. En tiennyt, mitä hän tarkoitti. Ehkä hän oli vain huonolla tuulella. Nousin ja lähdin huoneesta miettimättä hänen sanojaan. Halusin tavata ystäviäni. Nauroin, kulutin rahaa ja nautin ajasta, tajuamatta, että helppous ei kestä ikuisesti. Minulla ei ollut aavistustakaan, että elämäni muuttuisi pian rajusti. Seuraavana aamuna nousin taas myöhään, kuten aina. Venytin ja otin puhelimeni käteen. Ystäviltäni oli paljon viestejä. He halusivat lähteä ulos ja pitää hauskaa. Hymyilin ja laittauduin nopeasti. Pukeuduin parhaisiin vaatteisiini, käytin kallista hajuvettä ja tunsin oloni mahtavaksi. Mutta kun kävelin portaat alas, näin isäni taas olohuoneessa. Hän odotti minua ja hänen kasvonsa olivat vakavat, mikä huolestutti minua heti. En voinut olla ajattelematta, että jotain tärkeää oli tapahtumassa. Outo tunne valtasi minut, kun näin hänen kasvonsa. Istu, hän sanoi vakavasti. Huokaisin ja istuin alas ja tunsin heti paineen ilmassa. Isä, minulla on suunnitelmia. Sanoin toiveikkaasti, mutta häntä ei kiinnostanut. Hän katsoi minua suoraan ja tunsin päättäväisyyden hänen katseessaan. Et ole enää poika, hän sanoi painokkaasti. Sinun täytyy ymmärtää elämä. Pyöräytin silmiäni ja tunsin oloni epämukavaksi. Isä, tunnen elämän, vastustin. Mutta en ollut enää varma. Mutta hän pudisti päätään. Et tunne, hän sanoi ja nousi ylös. Yhtäkkiä hän sanoi jotain yllättävää. Tule mukaan. Seurasin häntä ulos, epätietoisena hänen tarkoituksestaan.
Hän käveli autolle, enkä tiennyt minne menisimme. Hän ei sanonut sanaakaan, ja istuin hänen vieressään, hämilläni ja hermostuneena. Kun hän lähti ajamaan, huomasin kaupungin näyttävän tänä aamuna erilaiselta. Näin ihmisiä, jotka kävelivät nopeasti, kasvot vakavina ja keskittyneinä. Näin työntekijöitä, jotka siivosivat katuja, ja miehiä, jotka myivät ruokaa kadulla. Ennen en ollut koskaan huomannut tällaista, mutta sinä päivänä näin kaiken selvästi. Ihmiset näyttivät kiireisiltä, ja jokainen liike tuntui johtavan tavoitteeseen. Hetken kuluttua isä pysäytti auton. Olimme kaupungin osassa, jossa en ollut koskaan käynyt. Rakennukset olivat vanhoja ja rähjäisiä. Kadut olivat likaiset, ja ihmiset näyttivät väsyneeltä ja uupuneelta. Isä osoitti miestä, joka myi marjoja. "Katso häntä", hän sanoi. "Hän nousee aikaisin, tekee töitä koko päivän, eikä lepää koskaan. Hän ei valita, vaan ahkeroi ruokkiakseen perheensä." En sanonut mitään, sanat puuttuivat. Sitten isä näytti minulle pienen liikkeen. Sisällä istui vanha nainen, ompelemassa vaatteita. "Hän on tehnyt tätä jo 40 vuotta", isä selitti. "Hänellä ei ole paljon rahaa, mutta hän työskentelee joka päivä eikä luovuta koskaan." Katsoin naista. Hänen kasvonsa olivat väsyneet, mutta hän ei pysähtynyt. En ollut koskaan nähnyt tällaisia ihmisiä oikeasti. En ollut koskaan pohtinut heidän elämäänsä tai taistelujaan. Isä kääntyi minuun ja kysyi, "Ymmärrätkö nyt? Elämä ei ole kaikille helppoa. Jotkut ihmiset tekevät kovaa työtä joka päivä ilman kiitosta." Sitten hän katsoi minua ja sanoi painokkaasti, "Mutta sinä, poikani, et ole tehnyt päivääkään töitä." Kummallinen tunne valtasi minut. Halusin sanoa jotain, mutta sanat jumittuivat kurkkuuni. Käänsin katseeni pois. Ensimmäistä kertaa elämässäni tunsin itseni pieneksi ja haavoittuvaksi. Tunsin oloni erilaiseksi kuin jokin olisi äkkiä selvinnyt. Jokin sisälläni oli muuttunut, enkä voinut sivuuttaa sitä. Ympärilläni olevien ihmisten todellisuus iski minuun kuin isku. Sitten nousimme takaisin autoon ja tiesin, että elämäni muuttuisi pian. Tiesin, etten voisi unohtaa tämän päivän oppitunteja. Isäni ei sanonut mitään. Hän vain ajoi eteenpäin ja minä istuin hiljaa ja mietin. Päivän kuvat jäivät mieleeni. Marjoja myyvä mies, vaatteita ompeleva nainen. En ollut koskaan ajatellut heidän kaltaisiaan ihmisiä. En ollut koskaan ajatellut työtä. Elämäni oli aina ollut helppoa. Nyt tunsin kuitenkin jotain toista. Nämä ajatukset kalvoivat minua, en tiennyt tarkalleen miksi. Jonkin ajan kuluttua isä pysäytti taas. Tällä kertaa seisoimme suuren rakennuksen edessä. Se oli hänen toimistonsa, ja olin käynyt siellä kerran. Mutta en ollut koskaan viipynyt pitkään. Menin toimistolle vain, kun tarvitsin rahaa tai halusin jotain. Isä nousi autosta ja sanoi, "Tule." Seurasin häntä sisään ja tunsin heti kiireisen tunnelman. Toimisto oli hyvin vilkas. Ihmiset kulkivat nopeasti edestakaisin, puhelimet soivat tauotta. Papereita oli kaikkialla ja melu oli kova. Isä vei minut omaan huoneeseensa ja istuutui. Hän katsoi minua vakavasti. "Tiedätkö, mitä teen joka päivä?" hän kysyi. Kohautin olkapäitäni ja mutisin. "Sinä teet töitä!" Hän nyökkäsi. "Niin. Mutta tiedätkö, kuinka kovaa oikeasti teen töitä?" Olin hiljaa, en tiennyt mitä sanoa. Sitten hän jatkoi. "Nousen aikaisin, teen tärkeitä päätöksiä ja ratkon ongelmia. Huolehdin tästä firmasta ja teen sen kaiken sinun vuoksesi." Katselin ympärilleni ja näin väsyneitä työntekijöitä. Jotkut kirjoittivat raportteja, toiset puhuivat puhelimessa ja osa näytti stressaantuneelta. En ollut koskaan ajatellut tätä ennen. Olin nähnyt vain rahan, jonka isä antoi minulle.
En ollut koskaan nähnyt, kuinka paljon vaivaa ja työtä sen takana oli. Sisälläni nousi uusi tunne. Se oli syyllisyys. Sitten isä antoi minulle pienen muistikirjan. Huomisesta alkaen työskentele täällä, hän sanoi. Naureskelin epäuskoisena. Minunko pitää tehdä töitä, kysyin yllättyneenä. Isä ei hymyillyt. Kyllä, hän sanoi vakavasti. Aloitat aivan alhaalta. Sinä opit. Olin järkyttynyt enkä voinut uskoa korviani. Mutta minunhan ei tarvitse työskennellä, protestoin. Isä pudisti päätään. Kyllä tarvitsee, hän sanoi. Sillä jonain päivänä minä en ole enää täällä. Mitä silloin teet? En tiennyt mitä sanoa. En ollut koskaan kuvitellut elämää ilman isääni. Ajatus oli pelottava. Olin aina ajatellut vain omaa mukavuuttani, en tulevaisuutta. Mutta nyt minulla ei ollut enää valinnanvaraa. Isä oli päättänyt ja tunsin, että tämä hetki muuttaisi elämäni. Huomenna kaikki muuttuisi. Huomenna minun pitäisi ensimmäistä kertaa elämässäni tehdä töitä ja ehkä kohdata elämän kova todellisuus. Tunsin yhtäkkiä itseni hyvin pieneksi ja haavoittuvaksi. Entä jos en olisi tarpeeksi hyvä? Entä jos epäonnistuisin? Nämä kysymykset pyörivät mielessäni. Sydämeni hakkasi nopeammin, kun ajattelin edessä olevia haasteita. Mutta syvällä sisälläni tunsin myös pienen toivon kipinän. Ehkä oppisin jotain. Ehkä voisin olla ylpeä itsestäni. Mutta pelko jäi, ja mietin vain, kuinka paljon elämäni muuttuisi. Seuraavana aamuna heräsin varhain. Tuntui oudolta, koska olin tottunut nukkumaan pitkään. Nyt minun piti mennä töihin, enkä tiennyt olenko valmis. Pukeuduin ja menin alakertaan, missä tuoreen kahvin tuoksu leijui. Isä odotti jo minua. Hän antoi minulle pienen laukun. Lounaasi, hän sanoi hymyillen, ja tunsin oloni hieman paremmaksi. Katsoin häntä yllättyneenä. Lounas, enkö voi syödä ravintolassa? Kysyin uteliaana ja toivoin lämmintä ruokaa. Hän pudisti päätään ja sanoi. Työläinen tuo omat eväänsä. Ja tänään sinä olet työläinen. Lähdimme talosta ja ajoimme hänen toimistolleen. Saavuttuamme hän ei vienyt minua suureen huoneeseensa, vaan pieneen tilaan. Siellä oli monta pöytää. Ihmiset istuivat tietokoneillaan ja työskentelivät keskittyneesti. Mies tuli luoksemme. Hänellä oli silmälasit ja hyvin vakava ilme. Tässä on herra William, esitteli isäni hänet. Työskentelet hänen alaisuudessaan. Sitten isä lähti ja tunsin oloni heti yksinäiseksi ja epävarmaksi. Herra William katsoi minua. Tule mukaan, hän sanoi tiukalla äänellä. Hän käveli nopeasti ja seurasin häntä hermostuneena. Hän antoi minulle tuolin ja pienen pöydän. Tarkistat nämä paperit, hän selitti ja laski suuren pinon eteeni. Katso numerot. Etsi virheet ja merkitse ne. Tuijotin papereita. Pinon korkeus pelotti minua. Niitä oli todella paljon, enemmän kuin odotin. Kaikki, kysyin pelokkaasti ja tunsin paineen kasvavan hartioillani. Herra William nyökkäsi. Kyllä, ja teen nopeasti. Istuin alas ja aloitin. Aluksi työ oli helppoa, numerot olivat selkeitä. Tunnin kuluttua päätäni särki. Huomasin, että minun täytyi ponnistella pysyäkseni keskittyneenä. Numerot sumentuivat silmissäni ja tunsin itseni ylityöllistetyksi. Silloin ymmärsin, että työ vaatii paljon enemmän kuin olin luullut. Se ei ollut vain numeroiden lukemista, vaan myös tarkkuutta ja huomiota. Minun piti kerätä rohkeutta jatkaa ja olla lannistumatta. Hengitin syvään ja keskityin tehtävään, jotta löytäisin virheet ja korjaisin ne. Tämä oli uuden haasteen alku, ja halusin näyttää, että pystyn siihen.
Numerot näyttivät kaikki samalta. Silmäni olivat väsyneet ja halusin lopettaa. Mutta en voinut. Kaikki ympärilläni tekivät töitä. Kukaan ei levännyt. Kukaan ei puhunut. Tämä ei ollut kuten vanha elämäni. Tämä oli erilaista. Tämä oli työtä, ja tunsin, että minun täytyy sopeutua uuteen todellisuuteen. Lounasaikaan olin aivan uupunut. Avasin laukkuni. Ruoka oli yksinkertaista eikä erityistä. Ei kalliita annoksia, ei erikoisia juomia, vain yksinkertainen voileipä ja vähän naposteltavaa. Söin hiljaa ja mietin, samalla kun tarkkailin ympäristöäni. Katsoin muita työntekijöitä. He söivät nopeasti ja palasivat heti töihin. Ei pitkiä taukoja, ei naurua, vain työtä ja keskittymistä. Kaipasin vanhaa elämääni, kaipasin vapauttani ja sitä keveyttä, jolla ennen vietin päiväni. Silti tunsin sisälläni myös jotain uutta. Tunsin kunnioitusta ympärilläni olevia ihmisiä kohtaan. Nämä ihmiset tekivät kovaa työtä joka päivä, ja nyt olin yksi heistä. Iltapäivä oli vielä raskaampi. Selkääni särki pitkästä istumisesta. Käteni olivat väsyneet jatkuvasta kirjoittamisesta, ja ymmärsin, että minun täytyy ponnistella selvitäkseni tehtävästä. Halusin lopettaa ja mennä kotiin, mutta en voinut. Herra William tuli pöytäni luo ja tarkisti työni. Tässä on virheitä, hän sanoi. Tee se uudestaan. Huokaisin ja olisin halunnut väittää vastaan, mutta en tehnyt niin. Nyökkäsin vain ja aloitin alusta, päättäen tehdä paremmin. Tiesin, että minun täytyy kehittyä, vaikka se oli vaikeaa. Kun työpäivä vihdoin päättyi, tunsin oloni erilaiseksi. Olin hyvin väsynyt, mutta jokin sisälläni oli muuttunut. Ymmärsin nyt paremmin, kuinka kovaa ihmiset tekevät töitä. Ensimmäistä kertaa ymmärsin, että raha ei tule helposti. Kun lähdin toimistosta, näin isäni. Hän odotti kärsivällisesti minua, ja tunsin, että hän oli ylpeä. Hän ei kysynyt, miten päiväni oli, vaan vain hymyili. Ja ensimmäistä kertaa hymyilin takaisin. En siksi, että elämä oli helppoa, vaan siksi, että olin ansainnut tämän hymyn. Seuraavana aamuna nousin taas varhain, mutta kehoni särki. Käteni olivat jäykät ja olin uupunut. En ollut koskaan tuntenut näin. Halusin jäädä sänkyyn, mutta en voinut. Minulla oli työtä tehtävänä ja tiesin, että minulla oli vastuu. Pukeuduin ja menin alakertaan. Isä istui jo pöydän ääressä. Hän katsoi minua ja nyökkäsi. Hyvä, hän sanoi. Hän ei sanonut enempää, mutta se tuntui erilaiselta. Tuntui, että hän oli ylpeä minusta ja se antoi minulle voimaa. Mutta jatkoin työntekoa. En lopettanut ja puoleen päivään mennessä tehtäväni oli valmis. Herra William tarkisti työni ja löysi vähemmän virheitä kuin ennen. Parempi, hän sanoi. Vain yksi sana, mutta se tuntui hyvältä. Se tuntui paremmalta kuin ostaa jotain kallista tai tuhlata aikaa kavereiden kanssa. Se tuntui aidolta, enkä ollut koskaan tuntenut niin. Ennen työ ei kiinnostanut minua, mutta nyt se oli tärkeää. Lounastauolla istuin muiden työntekijöiden kanssa ja yhteisön tunne oli minulle uusi. He puhuivat perheistään, huolistaan ja arjen ongelmistaan. He nauroivat ja söivät nopeasti ennen kuin palasivat työhön. Kuuntelin heitä ja huomasin, etten ollut ennen miettinyt heidän kaltaisiaan ihmisiä. En ollut ajatellut, mitä he käyvät läpi joka päivä. Mutta nyt istuin heidän kanssaan ja tunsin oloni hyväksytyksi. Olin nyt yksi heistä, osa heidän maailmaansa, ja se toi minulle yhteenkuuluvuuden tunteen. Iltapäivä oli raskas. Herra William antoi minulle vielä lisää työtä. Katsotaan, onnistutko, hän sanoi haastavalla katseella. Halusin valittaa.
mutta en tehnyt niin. Nyökkäsin vain, keskityin ja jatkoin työtä. Tunnit kuluivat hitaasti. Selkäni särki, käsiäni kolotti, mutta jatkoin. Halusin todistaa, että pystyn tähän, ennen kaikkea itselleni. Paine oli kova, mutta tunsin myös uutta motivaatiota. Päivän lopussa herra William katsoi minua. Hän ei hymyillyt, mutta sanoi, ei huono. Vain 2 sanaa, mutta ne merkitsivät minulle paljon. Nyökkäsin ja lähdin toimistosta. Isä odotti ulkona. Hän katsoi minua ja kysyi, väsynyt? Nyökkäsin ja tyytyväisyys virtasi lävitseni. Hän hymyili. Hyvä, hän sanoi. Sinä hetkenä ymmärsin kaiken. Ymmärsin, miksi hän oli lähettänyt minut töihin. Ja ensimmäistä kertaa en enää halunnut paeta työtä. Halusin oppia lisää ja kehittyä. Päivät kuluivat, sitten viikot, sitten kuukaudet. Tein töitä joka päivä. Aluksi oli todella vaikeaa. Kroppaani särki, pääni oli väsynyt, mutta vähitellen helpotti. Tein vähemmän virheitä ja työskentelin nopeammin ja aloin olla ylpeä edistymisestäni. Huomasin, että en vain tehnyt työtäni, vaan opin paljon myös itsestäni. Löysin uusia taitoja, joita en ollut uskonut omaavani. Itseluottamukseni kasvoi ja tunsin oloni vahvemmaksi. Haasteet, jotka voitin, tekivät minusta kokeneemman ja kypsemmän. Tiesin olevani oikealla tiellä ja valmis kantamaan vastuun tulevaisuudestani. Herra William ei vieläkään hymyillyt, mutta hän lopetti valittamisen. Joskus hän jopa sanoi, hyvää työtä. Nämä sanat tuntuivat paremmilta kuin mikään lahja, jonka olin saanut. Aloin ymmärtää rahaa. Ennen käytin sitä vain ajattelematta. Ostin asioita, joita en oikeasti tarvinnut, enkä miettinyt kovan työn arvoa. Nyt näin, kuinka vaikeaa sen ansaitseminen oli. Seurasin isäni työssä. Näin, miten hän teki tärkeitä päätöksiä, ratkaisi ongelmia ja johti yritystä. Hän työskenteli usein pitkiä tunteja ja hänellä oli vähän omaa aikaa. Ennen en arvostanut hänen työtään, mutta nyt arvostin. Hän ei ollut vain mies, jolla oli rahaa. Hän oli mies, joka rakensi jotain omin käsin, ja se teki minuun vaikutuksen. Eräänä iltana isä kutsui minut toimistoonsa. Hän katsoi minua pitkään ja sanoi sitten, olet muuttunut. En tiennyt, mitä sanoa. Alussa olit laiska ja työ ei kiinnostanut sinua. Mutta nyt ymmärrät sen. Nyökkäsin, sillä hän oli oikeassa. En ollut enää sama ihminen. Tunsin itseni erilaiseksi, vahvemmaksi ja motivoituneemmaksi. Sitten isä yllätti minut ottamalla esiin pienen avaimen ja ojentamalla sen minulle. Tämä on sinun toimistosi, hän sanoi. Olin järkyttynyt. Minunko toimistoni? Kysyin epäuskoisena. Hän nyökkäsi. Olet valmis suurempaan vastuuseen. Olet tehnyt kovasti töitä. Nyt on aika seuraavaan askeleeseen. Pidin avainta kädessäni. Se oli pieni, mutta tuntui painavalta, koska se ei ollut vain avain. Se oli luottamus, ja se toi minulle uuden itsearvon tunteen. Seuraavana päivänä muutin uuteen toimistooni. Se oli pieni, mutta se oli minun. Oma pöytä, oma tuoli ja oma työ. En ollut enää vain työntekijä, vaan osa yritystä. Opin ottamaan vastuuta ja suhtautumaan siihen vakavasti. Se ei ollut helppoa, ja tein usein virheitä ja koin huonoja päiviä. Mutta en luovuttanut. Jatkoin työntekoa ja opiskelua samalla kun mä ratkoin haastavia ongelmia. Huomasin, että haasteiden voittaminen ja kehittyminen voi tuoda iloa. Halusin olla kuin isäni ja rakentaa jotain omaa, sillä ymmärsin vihdoin kovan työn ja panoksen todellisen arvon. Opin, että jokainen askel, jonka otan, on tärkeä. Kun katson nyt taaksepäin, nauran vanhalle itselleni. Luulin, että elämä on helppoa
ja raha itsestään selvää. Mutta olin väärässä. Elämä on työtä, ponnistusta ja halua rakentaa jotain omin käsin. Isäni opetti minulle tämän, ja nyt olen valmis tulevaisuuteen. En siksi, että minulla on rahaa, vaan siksi, että opin ansaitsemaan ja arvostamaan sitä. Kiitos, että luit tämän tarinan. Se muistuttaa minua, miten tärkeää on nähdä elämän todellisuus. Se myös kertoo, miksi meidän pitää arvostaa kovaa työtä, jota monet tekevät joka päivä. Usein keskitymme vain hyviin asioihin, emmekä huomaa elämän vaikeuksia. Kohtaamiseni ahkerien ihmisten kanssa ovat auttaneet minua näkemään tämän totuuden. Toivon, että tarina on saanut sinut miettimään omia kokemuksiasi ja vanhempiesi sinulle antamia opetuksia vastuusta ja työstä.